Moi Skorpioni, tervetuloa sun luentaan. Tänään katsotaan kelttiläisen ristin ja orakkelikorttien avulla, että missä tää Skorpionin henkinen polku oikein liikkuu. Pakan pohjimmaisena meiltä löytyy Lanttien 10 väärinpäin. Ja Lanttien 10 väärinpäin ja sitten keskeltä meillä on tähti. Tähti symboloi parantumista. Lanttien 10 on sitä meidän sukulinjoja, sellaisia asioita, jotka periytyy sukupolvelta toiselle, mitä me kerrytetään ja mitä me jaetaan eteenpäin. Myös materiaalista runsautta, mutta ennen kaikkea niitä meidän tukiverkkoja, perhettä, esivanhempia, meidän juuria, mistä me ponnistetaan. Ja täällä mä tunnen sen, että Skorpioni on omalla polullaan siellä. Musta tuntuu, että suurin osa teistä ei puhu tästä kellekään, mutta sä käyt tällaista parantumista suhteessa siihen, että millä tavalla tämä meidän ihmislaji on tällä planeetalla elänyt. Ja sun tehtävä on katkaista näitä sukulinjojen, miten mä sanoisin, tiedostamattomia väärinkäytöksiä, sellaisia tiedostamattomia tapoja olla, että sä tuot sellaista aivan uudenlaista energiaa asioihin, jotka on kaivannut pitkään jo muutosta, sellaisia asioita, jotka vaan toistaa itteensä uudestaan ja uudestaan niin kuin sukupolvelta toiselle, ja sä tuut tähän väliin ja katkaiset sen. Tosi hieno energia. Ja mä näen tämän tällaisena, että sä koet olevasi niin kuin yhteydessä verkostuneena tällä planeetalla tosi tietoisia, avarakatseisia ihmisiä, jotka pyrkii niin korkeampiin värähtelyihin, jotka pyrkii tekemään tästä maailmasta paremman. Et vaikka sä et tuntis henkilökohtaisesti tätä, mutta sä tunnet siellä sun, miten mä sanoisin, sielusi. Sielu on ehkä mulle vaikea sana, mutta siellä niinku sun jotenkin aidoimman itsesi sisällä sä tiedät, mitä sä oot tullut tekemään ja millaisiin asioihin sä oot yhteydessä ja mikä on se sun syvin kutsumus, se sun syvin asia, johon sä resonoit, se sun syvin aito minä, jota me tämmöisellä parantumistyöllä kaivetaan esille. Niin sulla se riittyy paljon niihin omien esivanhempien tapojen katkaisuun ja uuden tietoisuuden tuomiseen tähän maailmaan. Tiedän, tämä kuulostaa aika megalomaaniselta, mutta aika megalomaanisia aikoja me tällä planeetalla muutenkin eletään. Eli sä oot parantumisen keskuksessa. Täällä on jännä, meiltä löytyy lopputuloksesta ja menneisyydestä noita miekkojen kaikista kivuliaimmat kortit, eli todella niin kuin mentaalista tuskaa on se, mihin tämä paraneminen jollain tavalla liittyy. Ja totta kai se liittyy siihen, koska sehän on semmoinen kenttä, jossa se kärsimys tapahtuu. Niin sä tuot tällaisia syviä parantavia vesiä tänne asialle ja saat sen syvän parannuksen keskellä, tiesit sä sen tai et. Ja musta tuntuu, että teistä moni haaveilee siitä, että te olisitte sen syvän parantumisen pyörremyrskyn keskiössä, mutta te ette ihan uskalla uskoa siihen, että teillä oikeasti olisi niin tärkeä rooli. Tai niin kuin toivoo, mutta te sitten kuitenkaan ihan uskalla sanoa sitä. Ja siihen mä haluan sanoa, että koska kaikki elämä tällä planeetalla ja muilla planeetoilla, joilla on elämää, kaikki elämä on yhteydessä toisiinsa, niin se mitä sä teet täällä heijastelee niin kuin sen kentän kautta joka puolelle. Ja se sun kaunis se sisin, se jonta sä piilotat maailmalta, niin se sun sisin ikään kuin värähtelee ulospäin, vaikka mitään näkyvää ei tapahtuiskaan. Ja tämä parantuminen on todella voimallista sun elämässä tällä hetkellä ja se, mitä siinä tapahtuu. Et jos ihmiset on hukassa, mä tiedän, että sä oot ollut monta kertaa, sä oot kokenut olevasi tosi hukassa, koska sun elämään on liittynyt niin paljon kipua ja vaikeuksia. Mutta se, että susta tuntuu pahalta, ei tarkoita, että susta jotain vikaa, vaan se tarkoittaa, että sun pitää parantua. Ja musta tuntuu, että sä oot pikkuhiljaa alkanut hyväksymään tämmöisen vaikean konseptin kuin itsensä hyväksyminen. Ja
jollain tavalla itsensä rakastaminen, mutta etenkin se itsensä parantaminen. Että se, että jos sulla on jotakin vaikeaa, tarkoittaa vaan sitä, että sun täytyy parantua, eikä sitä, että sussa olisi jotain vikaa. Että sä oot semmoinen ainutlaatuinen elämän ilmaisu. Ja siinä ei voi olla mitään vikaa, koska elämä on sut ikään kuin nostanut sieltä luonnon sisältä tällaiseen muottiin ja muotoon. Ja se, että jos susta tuntuu, että siinä on jotain vikaa, niin se johtuu siitä, että sä tarvit parannusta. Eikä siitä, että siinä sun niinku formissa, siinä sun muodossa, siinä ilmaisussa, joka sä oot, että siinä olisi mitään vikaa, millainen sä oot. Vaan että sitä on niinku häiritty jollain tavalla. Ja se on iso työ. Todella iso ja hyvää työtä teet. Haasteena meillä on Maljojen 4 väärinpäin. Mä tein tämän Skorpionin sen takia, koska mulla tuli viime helmikuussa jatkuvasti semmonen, ei se nyt ääni ollut, mä en kuule mitään ääniä, mutta niin mulla tuli Skorpioni ja mä näin miekkojen 4 väärinpäin. Se tuli jatkuvasti ja mun piti jo silloin tehdä tää, mutta mä olin itse semmoisessa myllerryksessä, että en pystynyt tekemään. Ja no, siinä tapahtui kaikenlaista ihmeellistä. Mutta tää Maljojen 4, se tulee väärinpäin, koska tää kortti ikään kuin, jos se olisi niin kuin pöydällä, niin se tulisi niin kuin näin, että toi on se pöydän alareuna. Maljojen 4, se on tosi mielenkiintoinen kortti ja musta se kuvaa hyvin sitä sun mentaliteettia. Että tää on vähän sellainen masentunut ja kyllästynyt ihminen. Ja jollain tavalla sä et ole enää masentunut ja kyllästynyt. Sä et ole enää toivoton. Ja se haaste sulla on ikään kuin se, että sä näet niin selkeästi, miten asioiden sun mielestä pitäisi olla tai mikä resonoi sulle ja mikä tässä maailmassa menee täysin. Mä kuulen jotenkin rahajärjestelmä on joillekin iso sellainen asia, joka oikeasti vaivaa se, miten se toimii. Ja semmoinen jonkinlainen inhon tunne siitä, että siihen on pakko osallistua. Ja se on sellainen asia, joka ei ikään kuin, no mä en voi sanoa, että se ei kyllästytä sua. Mutta se, kun tulee haasteena Maljojen 4 väärinpäin, niin on semmoinen, että ne verhot ja sumut on ikään kuin häilynyt pois. Ja koska se on haastepaikassa, se on mielenkiintoinen, eli mä näkisin, että se ilmaisee sitä, että sulla on tullut selkeys asioihin. Sitten täällä on miekkojen 6 tietoisissa vaikutuksissa. Se on hyvin yksiselitteinen kortti, se, että mennään tyynemmille vesille, liikutaan pois jostain vanhasta, liikutaan pois menneestä. Ja sä tiedät tekeväsi tätä, koska se on siellä tietoisissa vaikutuksissa. Hirveän mielenkiintoista on, että meidän alitajuntaan tuli sauvojen kuningas. Sauvojen kuningas, kun puhutaan alitajunnasta ja kun meillä on tähti tässä keskellä, eli se parantuminen ja sen niin kuin koko kosmokseen, semmoiseen suurempaan yhteyteen liittyminen, niin on se, että se sun oma ego, se sun henkilökohtainen yksilöllinen minä löytyy täältä alitajunnasta. Ja Skorpionihan on sitä 8. huoneen energiaa, eli se sun ydinminä löytyy niin paljon, vaikka sä hyvin toimisitkin fyysisessä maailmassa, niin se löytyy sieltä jostakin hyvin paljon syvemmältä, hyvin erilaisista asioista kuin mitä ehkä valtamedia ja muut asiat antaa ymmärtää, että millaisia ihmiset on ja mistä ihmiset on kiinnostuneita. Niin se sun ydinminä ja se semmoinen
mitä sä ilmaiset, tulee paljon juurevammasta, syvemmästä paikasta kuin ehkä muilla ihmisillä. Ja sen takia se voi tuntua siltä, että se ei ole soveliasta. Vähän niin kuin kasveilla on juuret, niin ne juurien kärjet, jotka on siellä kaikista syvimmällä. Ja ne syvät juuret. Sitten kun ne nostetaan päivänvaloon sinne, missä ne lehdet on, niin ikään kuin se niiden paikka ei ole siellä. Ja Sauvojen kuningas myös alitajunnassa on se tapa, millä me ollaan intohimoisia, luovia, millä me ilmaistaan itteemme, millä me toimitaan itse varmasti tässä maailmassa. Niin se löytyy tuolta alitajunnasta. Ja Skorpionin on ehkä ylipäätänsä tärkeää luottaa siihen omaan intuitioon, luottaa semmoisiin järjettömiin tuntemuksiin ja sellaisiin vietteihin ja voimiin, jotka ohjaa sua, koska se on vaan sitä sun ominta luontoas. Ja että siinä sun omassa voimassa ei ole mitään pelättävää. Ennen kuin mennään noihin muihin, katsotaan nämä orakkelikortit. Täältä tuli hyvin mielenkiintoisia kortteja. Sun arkkityyppikortteihin tuli visionääri ja jumalallinen lapsi. Visionäärin ominaisuuskuvauksessa lukee, että sulla on kyky visioida ja nähdä sitä, mikä ei ole vielä ymmärrettävissä muille ihmisille. Ja siitä ehkä se, mitä mä tässä kuvailin, sen voisi tiivistää väärin ymmärretty olo. Ja semmoinen, että on niin kuin kala kuivalla maalla ja ei ole ihan omassa elementissään. Halukkuus niin kuin julistaa se näkemys omakseen ilman, että sä näet sen sulle henkilökohtaisena etuna. Willingness to proclaim a vision without regard for personal gain. Eli se kyky haluta palvella jotain suurempaa kuin oma itse ja että ne tavoitteet liittyy johonkin muuhun kuin siihen, miten sä voit hyötyä ja mitä sinä voit henkilökohtaisesti saada. Että se täyttymys tulee ikään kuin semmoisen verkoston. Mä näen tässä sienirihmaston siellä metsän juuristossa. Että mä näen sen, että se sun identiteetti on sitä, että sä kuulut sinne rihmastoon. Ja sä kuulut sinne verkostoon. Ja se ei tunnu sulle jotenkin luontaiselta toimia sillä tavalla, kun sun oletettaisiin toimivan. Varjo-ominaisuudet, insights, mikä se on, niin kuin oivallusten, niin sellainen, kun sä ymmärrät jotain, myyminen isoimmalle tarjoajalle. Se, että sä muutat sun ja kompromissaat sun visiota, jotta se olisi hyväksyttävämpi muille ihmisille. Mun mielestä ainakin mulle tämä tosi selkeästi kuvaa sitä, mitä mä sanoin äsken. Sitä, miten se sun visio on niin erilainen siitä hyvästä maailmasta ja ihmiskunnan tulevaisuudesta ja sitten miten yhteiskunta pitäisi olla ja järjestää, jotta se oikeasti palvelisi sitä elämän ilmentymistä semmoisella tavalla, jossa on jotain järkeä. Ja sit jos sä koet, että sä oot jollain tavalla kompromissannut, mä en tiedä mitä se on suomeksi kompromissi. Voiko mulla olisi tässä joku tekoäly, jolta mä voisin kysyä. Mutta kai suomeksi voi sanoa kompromissi. Se, että mä otan, vaikka mä haluan tän tällaisena, niin mä oon valmis luopumaan tuosta, että mä saan edes osan tästä. Niin sä oot voinut jotenkin kokea, että sä et ole jotenkin täysin voinut olla oma itsesi, että sun pitää aina myydä osa siitä sun visiosta pois ja itsestäsi pois ja sitten miten sä toimit maailmassa, sitten miten sä käyttäydyt työpaikalla, millaisia harrastuksia, ihmissuhteita, että sun pitää tyytyä vähempää
mutta se ei ole jättänyt sua rauhaan, se vähempään tyytyminen. Ja jollain tavalla mä koen, niin kuin, että kutittaa sen, se niin kuin ristiriita kutittaa, että sitä pitäisi päästä raapimaan, että se ei, vaikka sä teet sitä sen takia, että sä pystyt toimimaan, niin se ei siltikään tuota sitä täyttymyksen tunnetta ja se vähän jatkuvasti vaivaa ja aiheuttaa ärtyneisyyttä. Jumalallinen lapsi, valo-ominaisuudet, viattomuus, puhtaus ja redemption, joka on niinku, mä tiedän sen sanan niinku Jeesuksen ja kristiuskon yhteydessä, vapahtaminen. Eli viattomuus, puhtaus ja vapahtuminen. Mä uskon, että se on vapahtaminen. Mulla ei ole tässä tietokonetta, mistä mä voisin tarkistaa. Niin kun viittaa erityiseen yhteyteen jumalallisen kanssa. Ja sepä se, että sä ehkä mietit tavallista enemmän yhteyttä koko kosmokseen, maailmankaikkeuteen, jumaluuteen, mitä se ikinä sulle merkitseekin. Ja sit se tuntuu vähän niin kuin Neo ja Matrixi. Että se tuntuu haastavalta olla semmosessa maailmassa, jossa sä et avoimesti pysty sitä ilmaisemaan, että se on pidettävä jotenkin salaisuutena, mitä sä oikeasti tunnet, miten sä koet maailman. Ja sit sä pystyt myös niinku gaslighttaa ja huijaa itseäsi myös, että sä uskot jotain, mitä sä et oikeasti usko. Sen takia, että se tekee sun elämästä yksinkertaisempaa. Koska asiat on niin monimutkaisia jollain tapaa sun mielestä muutenkin. Varjo-ominaisuudet. Kyvyttömyys puolustaa itseään kielteisiä voimia vastaan. Ja mä koen, että Skorpioni tuntee ton asian todella hyvin. Eli se millä tavalla nämä kaksi yhtyy. Niin se kun ihminen on viaton ja puhdas, niin mä näen, että nyt mennään tänne menneisyyden korttiin, joka on miekkojen 10. Eli tää ihminen, joka on puukotettu selkään. Ja kun mä nostin ton tuohon pöytään, niin mä näin, että se on tapahtunut syntymässä jo. Eli petetyksi tulemisen tunne ja se olo siitä, että tää ei mennyt yhtään niin kuin mä olisin halunnut tai ei mennyt yhtään niin kuin olisi pitänyt. Et se on niin kuin tosi syvästi sieltä selkärangasta samaan tunnet, että tää ei mennyt niin kuin olisi pitänyt. Ja ikään kuin vähän niin kuin olisi syntynyt väärää järjestelmää. Mulla tulee mieleen joku tietokonepeli ja sitten siellä on joku hahmo, mutta se on niin kuin väärästä pelistä, se on eri pelistä toisessa pelissä, missä sen ei kuuluisi olla. Ja sitten se pukittaa siinä pelissä se hahmo sen takia, koska se on väärässä pelissä, se kuuluu sinne toiseen ohjelmaan, systeemiin ja sinne asennettuun peliin. Ja sitten se pukittaa ja se ei niin kuin toimi kunnolla. Ja sitten ne sen pelin sisällä olevat olennot, ihmiset, katsoo tätä hahmoa, niin kuin, niitä ärsyttää se ja se näyttää joltain virukselta tai se näyttää joltakin semmoiselta, että se peli on rikki tai se ei niin kuin toimi kunnolla. Ja siis joko se ei jätetä huomiota tai sitten se koko aika aiheuttaa ongelmia. Mutta se johtuu sen takia, että se on väärässä pelissä. Sanotaan, että tulee jostain Zeldasta Simsiin ukkeli. Ja sitten ne ei vaan niinku, ne ei sovi yhteen. Ja mä koen, että sä oot sisäistänyt sen viestin siitä, että sä et sovi tänne semmosena ainutlaatuisena ihmisenä, mikä sä oot. Ja mä en tiedä, onko se vaan minä, mutta mä koen maailmassa semmoista suurta painetta mukautua semmoiseen normaali ihmisen yleiseen muottiin, joka on tosi tietyllä tavalla rajattu. Mutta sitten kun me kaikki ollaan se elämän erityisiä ilmaisuja, niin sellaista muottia, että kaikki olisi tietynlaisia, niin se ei niinku luonnossa näy. Kun mä katson tästä ikkunasta ulos, mä näen puita. Ja niistä yksikään ei ole samanlainen, eikä niistä puista yksikään pyri olemaan se
täydellinen oman lajinsa edustaja, että olisi joku malli koivu tai olisi joku malli kuusi tai olisi joku malli palmu tai joku malli kaktus ja sitten kaikki ne luonnonpuut ja kaikki eliöt yrittäisi olla sen mallin mukaisia, vaan ne vaan kasvaa omalla tavallaan perustuen siihen, mikä on se niiden luontainen olemassaolo ja miten ne reagoi siihen ympäristöärsykkeisiin, jota siellä tulee. Tuleeko siellä tarpeeksi vettä ja ravinteita ja ilmaa ja valoa ja näin poispäin. Ja oli meidän kirosana tästä, että se olo on se niin kuin veetuttaa. Semmoinen fiilis. Ja tää tulevaisuuden narri laitoin sitä tähän väärinpäin, koska se pyörii ja pyörii ja pyörii. Mun mielestä se laskeutui näin päin. Miten se vaan pyörähti tällaista ympyrää näin. Ja laitetaan se nyt sitten vaikka väärinpäin. Lähitulevaisuus näyttää siltä, että sä tunnet itsesi jotenkin hölmöksi tai sä pyrit suojautumaan siltä, että sä et tuntisi itseäsi hölmöksi. Ja mä näen, että sä oot ollut aloittamassa jotain seuraavaa askelmaa. Ja sit sä peruutatkin ikään kuin tuosta kielekkeeltä takas. Ja ootkin sillä hetkinen. Mä en teekään näin. Et sä et meekään sinne seuraavaan uuteen alkuun, josta sä oot haaveillut, jota sä oot ajatellut, että sä tarvit tai johon sun pitäisi mennä. Ja sä teetkin jotain muuta. Mä näen, että sä teet yllätysliikkeen lähitulevaisuudessa. Ja se yllätysliike liittyy siihen, että sä oot enemmän rauhassa sen kanssa. Että sä hyväksyt sen, että me kaikki ollaan todella ainutlaatuisia. Mukaan lukien sinä ja sun ei tarvitse olla mitenkään tietynlainen. Ja se tuo sitä vapautta. Täällä on se jumalallisen lapsen puhtaus ja se visionääri. Mennään eteenpäin, koska mä haluan mennä tohon korttiin kohtaan. Oma energiavaikutus on täällä, näkyykö se kokonaan? Kyllä se taitaa näkyä. On sotavaunut. Sotavaunut menee ihan täysillä sitä päin, mitä ne haluaa. Niillä on selkeä mieli, ne on menossa sotaan, ne on menossa niihin tavoitteisiin, ne on menossa vallottamaan. Ja mä näen, että toi sotavaunu lähtee sieltä kaupungista, sä oot lähtenyt sinne sotaan, sinne tiettyyn kohteeseen päin aivan täysillä ja vauhdilla, niin kuin Skorpionia hallitsee Mars. Nykyisin sanotaan myös, että Pluto, ja se voi ajatella niin, mutta perinteisessä astrologiassa on ollut Mars, mikä kertoo Skorpionista kuvaasta mun mielestä vielä tarkemmin. On se, että sä menet eteenpäin. Ja sitten mä näen, että se kuljettaja, joka tässä on, näiden sotavaunujen kuljettaja, joka on sinä, sä meet siellä avarassa maisemassa ja sitten sä näet taivaalla jonkun valonvälähdyksen, jonkun asian, jonkun vision, että sä oot niinku lähtenyt yli sotavaunuilla, mennyt eteenpäin. Sitten sen niinku matka-aikana, kun sä oot edelleen liikkeessä, sä yhtäkkiä ymmärrät, että sun tavoitteen täytyy muuttua. Et sun ei tarvitse, jostain syystä mä näen, että sun ei tarvitse pysähtyä huomataksesi sen, vaan se tapahtuu ihan lennosta. Ja se sama varmuus, jolla sä lähdet liikkeelle, sä tajut, että okei, mä olin ehkä vähän sokea tai tiedostamaton, mutta sä et käytä aikaa sen päivittelyyn, miten tiedostamaton sä olit, vaan sillä samalla aikaisemmalla momentumilla, sillä, miksi sitä sanotaan, kun sulla on jo se vauhti päällä, niin vaikka se aikaisempi on ollut semmoista tiedostamatonta ja vaikeaa ja ehkä niin kuin vihalla, polttoaine on ollut viha, niin se muuttuu siinä yhtäkkiä kesken matkan. Ja vaikka se aikaisempi kuvio on ollut jotenkin negatiivinen, niin se on sitten samaa polttoainetta ja sä lähdet sinne uuteen suuntaan ja sulla tulee se uusi visio siitä, mitä sä haluat, minne sä oot menossa ja minne sun pitäisi olla menossa.
Ja joo, se on jännä. Mä en näe, että se ollenkaan päivittelee sitä suunnanmuutosta. Eikä harmittele edes sitä, että se menneisyys ja historia oli niin hankalaa. Vaan mä tunnen, että se on semmoinen niinku naps ja olankohautuksella, että että kappas vaan. Enpä huomannut ja sit sitä ei tarvi jäädä harmittelemaan ja päivittelemään. Ympäristön vaikutus on sauvojen 10 väärinpäin. Rehellisesti sanottuna mä odotin siihen jotain negatiivisempaa. Ja sitten mä tajusin sen, että jollain tavalla se, kai niitä sanotaan vissiin aikalinjoiksi. Se mihin sä oot astunut on se, että sun ympärillä ja ympäristössä, jos se ei löydy niin kuin ihan omasta lähinaapurustosta, niin sit internetin ihmeellisestä maailmasta voi löytyä. Sä koet, että se sun oma ainutlaatuinen tapa on hyväksytty ja sä kuulut joukkoon ja sut hyväksytään omana ainutlaatuisena itsenäs. Sun ei tarvi yrittää pukeutua semmoiseen tiukkaan korsettiin ja muottiin. Ja se ympäristö tukee sua siinä, se ympäristö auttaa sua päästämään näistä taakoista irti, koska sä oot tämän parantumisen keskiössä. Ympäristö auttaa sua päästämään niistä irti. Ja sä pystyt ehkä ekaa kertaa myös hyväksymään sitä tukea ja apua ympäröiviltä ihmisiltä. Koska ne on semmoisia ihmisiä, jotka ei koko aika odota, että sä olisit erilainen. Vaan sä saat olla just semmoinen kuin sä oot. Ja sitä juhlistetaan. Ja sun ei tarvitse selitellä ittees. Että toiset ymmärtää, mikä on heidän asia, ja sä ymmärrät, mitkä asiat kuuluu sulle. Ja sitä kautta voi jotenkin jakaa sitä yhdessäoloa ilman jatkuvaa ristiriitaa tai konfliktia. Toiveissa ja peloissa on ylipapitar väärinpäin. Ja mä näen tässä, että sä pelkäät niitä salaisuuksia, sä pelkäät jotain aspekteja itsestäsi. Sä pelkäät, että mitä sieltä sun alitajunnasta löytyy. Mars ja Skorpioni, ne on molemmat semmosia hyvin elämänvoimaisia. Ja se Skorpioni on eläinradalla se ainut hyönteinen. Ja hyönteisillä on erityinen kyky luoda myrkkyä niiden elimistöön, myös sammakoilla ja näin poispäin. Ja matelioilla. Mutta se myrkky, miten mä opiskelen paljon vedisiä asioita, ja myrkky nähdään siellä voiman eli shaktin semmosena tiivistymänä. Et sitä ei nähdä pahana asiana, vaan sitä nähdään, että siinä on niin paljon energiaa ja voimaa. Vähän niin kuin joku räjähdys. Että se tulee liikaa sitä voimaa kerralla. Ja se on se, niin kuin se Mars-ominaisuus siinä Skorpiossa. Sori, mulla on tämmöisiä puheongelmia. Ja se vahva kyky ikään kuin semmoinen niin kuin atomipommin lailla tiivistää sitä voimaa tiukkaan pakettiin ja sitoo energiaa ikään kuin atomien välisiin sidoksiin tyyliin. Niin Skorpionilla on sellainen kyky hyvin paljon sitoa sitä energiaa ja sitten vapauttaa se tällainen. Ja sitten se muuttuu siinä Skorpioni, jos se jaetaan 3 osaan. Mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta se Skorpionin ilmaisu muuttuu erilaiseksi riippuen siitä missä kohtaa. Ensimmäisessä, toisessa vai kolmanneksessa sulla tämä Skorpionin sijainti on. Ja tässä on vähän se, että sä et ole ihan varma, mitä sä sieltä itse sisältäsi löydät, koska sä pelkäät niitä salaisuuksia. Joko sä oot toiveikas sen suhteen, että mitä kaikkea piilotettuja voimia sun sisältä löytyy, piilotettuja kykyjä ja potentiaalia, asioita, joita voisit kehittää ja uusia innostuksen kohteita. Että sä oot kiinnostunut ja utelias niistä, mutta samaan aikaan jännittää, että mitä jos sieltä löytyy jotain pimeää tai pahaa tai ikävää.
Mutta sitten on vähän se, että sinne pitää kurkistaa, se luukku pitää aukaista ja kurkistaa, mitä siellä on. Et ennen kuin sä kurkistat, sä et saa tietää, että löytyykö sieltä jotain uutta ja innostavaa vai jotain ikävää. Ja se on itse asiassa yhden tekevää, mitä sieltä löytyy. Mutta se, että siellä on jotain löydettävää, niin se tuntuu tässä olevan se viesti. Ja sitten, mikä toi nyt on? Miekkojen 9 väärinpäin on lopputulos. Nämä on hyvin samannäköisiä, näissä on mustaa ja näissä on monta miekkaa. Miekkojen 9 oikeinpäin on sellainen, että ihminen on tosi ahdistunut ja se on päänsä sisällä ja ehkä masentunut ja sitten heräilee öisin. Masentuneet ihmiset herää aamuyöstä ja mieli lähtee juoksee satasta. Mutta se ei ole jotenkin tässä se asia. Ja sanoista ja ajatuksista kannattaa muistaa se, koska tällä hetkellä tämä on aika balanssissa, mutta jos susta tuntuu siltä, että sä pelkäät, että sä menet uudestaan epätasapainoon, niin joka ikinen sana ja ajatus on vaan symboli. Jokainen sana ja ajatus viittaa johonkin asiaan, mutta ne ei ole itsessään ikään kuin asioita. Ne on vaan symboleja, jotka osoittaa jonnekin. Ja sen takia niitä ei kannata ottaa liian vakavasti. Koska sitten jos niitä sanoja ja symboleita, ne sanat on niitä symboleita ja ne lauseet ja ne ajatukset, ja ne voi lähteä kiertämään niin kuin tässä semmoista kehää, koska sitten kun symboli osoittaa vain jatkuvasti toiseen symboliin, niin siitä tulee aika semmoinen epäselvä, järjetön rykelmä. Mutta meidän mielellä on todellakin vahva taipumus jotenkin lähteä mukaan ja identifioitua siihen sumppuun, jota se mieli pystyy keskenään tekemään. Ja useimmissa ihmiskielissä on sellainen, että siellä on aina tekijä, sitten siinä on se asia, jota tehdään ja se kohde. Ja sekin on semmoinen kielen puute, koska todellisuudessa asia ei välttämättä ole näin, että asioilla on selkeä tekijä ja kohde, vaan se luo semmoisen illuusion siitä kolminaisuudesta, että nuo asiat vaaditaan, että jotain voi tapahtua ja joku kokemus voi olla. Ja se ei välttämättä ole niin, ja sitten kun se, että asiat vaan tapahtuu, niin se myös auttaa ehkä luomaan semmoista flowta ja virtausta. Ja asia liikkuu silloin helpommin. Mutta toi on ehkä semmoinen teema ja aihe, josta pitäisi puhua vähän pidempään, jos se on ihan uusi asia. Että se jollain tavalla sisäistyy, mitä mä yritän tässä sanoa. Mut joo, lopputuloksena täältä on se, että sua ei ahdista. Sä et koe, että sä oot jotenkin yksin. Kun tää tyyppi on täällä yksin ja ymmärtämättömänä. Ja se, että ei ole ketään, joka ymmärtää sua. Ja sä koetkin, että on. Pakan pohjalla oli valtiota. Täältä tuli voima väärinpäin. No näet, toi voima väärinpäin kuvaa sitä, että se, mille on aikaisemmin joku lähde syöttänyt voimaa, niin se ei enää ole sillä tavalla. Ja se, että asioita ei tarvitse pakottaa samalla tavalla kuin ennen. Ei tarvitse käyttää sitä voimaa, vaan ne menee hyvin paljon sujuvasti. Tai sujuvammin. Silloin kun sä vaan annat itsesi ilmestyä tai olla sellainen kuin sä oot. Niin sitten ei tarvitse koko aika, niin kuin tässä on toi hallita viettivoimaista, miten sanotaan, viettiensä ohjaamaa leijonaa, niin kuin toi ihmisnainen tuossa tekee. Et sun ei ole tarvetta pakottaa asioita tiettyyn uomiin. Näin, miten päin toi tulee. Otetaan vielä yksi.
keskeytyskortti. Sieltä tuli 2. Sieltä tuli taas maljojen 6 väärinpäin, eli se joku sellainen lapsuudessa tapahtuneet tapahtumat, jotka on tunnetasolla jollain tavalla, mikä se on imprint, niin kuin printannut, niin kuin painanut, niin kuin mustetta painetaan paperiin ja se on niin kuin, siihen laitetaan leima, että tämä on näin. Niin sellaiset tunnetasoasiat. Miten päin nämä tuli? Niin ne saa ikään kuin uuden muodon ja uuden merkityksen sen takia, että ne on erilaisessa suhteessa kuin aikaisemmin, johtuen siitä, että sun maailmankuva liikahtaa toisenlaiseksi ja koet sitä kautta enemmän vapautta. Miekkojen lähetti ja sauvojen 10. Sauvojen 10 tuli uudestaan väärinpäin. Mielenkiintoista, että se tuli 2. Se tuli jo sekoittaessa näkyville ja nimenomaan väärinpäin. Miekkojen lähetti. Sauvojen 10 väärinpäin. Joo, se sun uusi ymmärrys ja sun uusi tapa ajatella auttaa just siihen, että noita taakkoja ei tarvitse kantaa. Toi sauvojen 10 on, että sillä on aika painava lasti harteillaan. Ja siitä pystyy luopumaan ihan vaan sillä, että jotenkin ajatuksen ja mentaalisessa maailmassa asettaa itselleen just näkee asiat uudella tavalla ja sen takia niihin on uudenlainen reaktio. Otetaan tähän 1 orakkelikortti loppuun. Mitä täältä elämä haluaa meille tuoda Skorpionille tietoa? Mä ajattelin, että mä voisin lukasta tämän tuosta kirjasta tällä kömpelöllä live-suomennoksella sitten, jota mä näissä joissain korteissa teen. Wow. Uusi maailma, uusi maa, se on tapahtumassa. Pidä kiinni sun visiosta. Niin kuin mä sanoin, että sulla on se visio siitä paremmasta maailmasta, jota kohti sä aktiivisesti alat liikkumaan. Mutta se mikä täältä tipahti, oli perspektiivi. Tuolla toi meidän maaplaneettamme kelluu avaruuden pimeydessä. Millään tällä ei ole väliä. Zoomaa ulospäin ja yhdistävät tekijät. Eli juurikin, hetkinen. Pitää välillä juoda, koska puhuminen vie nesteitä pois kehosta. Sitten menee ääni. Perspektiivi. Se common ground on just se, että näkee niitä ihmisiä eriyttävien illuusioiden läpi, että meitä kaikkia yhdistää se, että meissä virtaa se sama elämä, joka ikisessä sama elämänvoima. Jos ei meissä virtaa sitä samaa elämänvoimaa, niin me ei voitaisiin saada sitä elämänvoimaa hapesta ja siitä, että me syödään kasveja ja eläimiä. Että meissä kaikissa virtaa se perustavanlaatuinen samankaltaisuus ja se, mikä meitä erottaa, on hyvin pintapuolista, mutta se on semmoinen hallusinaatio, illuusio, mihin me ihmiset jollain tavalla takerrutaan tai kytkeydytään. Se, että meillä on niin paljon enemmän yhdistäviä tekijöitä kuin erottavia tekijöitä. Ja mä näen, että se liittyy siihen visioon, millainen maailmanvisio sulla on siitä. Se on vähän, että mikä se on just se perspektiivi ja mihin me keskitytään. Perspektiivi, mistä löydän? Perspektiivi. Sieltä. Ota askel taaksepäin ja katso suurempaa elämäsi kuvaa. Astu pois blinkered. Mitä se tarkoittaa? No semmosesta jostain puutteellisesta visiosta ja reaktiivisesta mielenmaisemasta. Minä vastaan he. Ja mä koen sen täällä menneisyydessä tämän miekkojen 10 trauman, että se voi luoda semmoisen defensiivisen ja puolustuskannalla olevan asenteen, kun
se on semmoinen asia, jota sä oot itse joutunut kohtaamaan ja omaksumaan sen takia, että sitä on kohdistettu suhun. Ja itse suojelemiseksi sä oot joutunut ehkä ottaa semmoisen puolustuskannalla olevan asenteen. Skorpionia ei turhaan hallitse Mars, joka on semmoista kahden voiman työntöä ja vetoa ja kilpailua. Muuta omaa perspektiiviäsi. Siirrä oma näkökulmasi ja zoomaa ulospäin, ulospäin, ulospäin. Et sit se loppujen lopuksi näyttää kaikki vaan yhdeltä kokonaisuudelta, joka pyörii ja pyörii. Se elämän ihmeellinen näytelmä. Me olemme pelkkä pölyhiukkanen tässä universumissa ja silti me ajattelemme, että kaikki pyörii meidän ympärillämme. Me näemme planeettamme meidän omana ja meidän omana valloittaa. Meillä on oikeus valloittaa se. Me tuotaan maita ja asetetaan itsemme sukupuuton partaalle. Ja sehän on, biodiversiteetti on se, mistä ihmisen elämä riippuu. Ja niin kuin mä puhuin niistä puista ja niistä eliölajeista, niin se on, että me tarvitaan tarpeeksi saman lajinkin sisällä olevia yksilöitä, koska ne muuttuu ne on toisensa suhteen tosi erilaisia. Mä kuuntelin tällaista herraa kuin Paul Stamets, ja se puhuu siitä, että se tutkii semmoista yhtä sientä, ja se yksi sukulinja niistä sienistä on semmoinen, joka auttaa siihen, että rokotteet toimii tehokkaammin. Mutta sen saman lajin sisällä niillä muilla sukulinjoilla ei ole sitä ominaisuutta. Eli se tämän planeetan voimavara ja se mitä se tarvitsee on se, että eri lajeja on ja niiden eri lajin sisällä on tarpeeksi yksilöitä. Samalla tavalla se, että millä tavalla sä oot ainutlaatuinen. Et saman lajin sisällä voi olla todella erilaisia ilmentymiä. Me rakennamme aitoja ja muureja ja luomme näkymättömiä rajoja. Äitimaa ei tarvitse meidän selviytymistämme, mutta me tarvitsemme häntä. On aika herätä. Uutta perspektiiviä, uutta näkökulmaa tarvitaan kiireisesti. Me hukuttaudumme meidän omaan yksilölliseen kokemukseemme niin täysin, että me emme huomaa, että suurin osa asioista, jotka pitävät meitä öisin hereillä, ovat vain harhautuksia. Me tuhlaamme meidän kallisarvoista aikaamme ja voimavarojamme toistemme kanssa taistelemiseen, sen sijaan, että tulisimme yhteen ja parantaisimme sen, mikä on rikottu. Tämä hetki on henkäys sinun elämäsi aikalinjalla. Tämä on pakeneva hetki sinun sielusi kokemusmaailmassa. Sinun sielusi kokemus on vain väläys tunnetun universumin aikalinjalla. Ymmärsitkö se vähän erikoinen lause? Your soul's experience is a flash in the timeline of the known universe. Ja tunnettu universumi on vain hiekanjyvänen koko tuntemattomassa universumissa. Ota hetki ja näe suurempi kuva. Löydä yhteisiä tekijöitä. Löydä syvä myötätunto sydämessäsi. Saadaksesi suuremman perspektiivin ihmisyydestä tällä pakenevalla hetkellä sinun sielusi aikajanalla, sinun sielusi olemassaolon aikajanalla ja aikajanalla siitä, mikä on kaikki, joka on olemassa, joka oli ja tulee ikinä olemaan. Mä taisin ehkä puhuakin tässä luennon aikana. Mä aina keskityn niin täysin siihen hetkeen, että mä unohdan, mutta musta tuntuu, että mä puhuin tässä aikaisemmin samantyyppisistä ymmärryksistä. Ja siitä, että se sun visio on se, että me jaetaan tää elämä. Ja sitten on niitä
sillä on eri muotoja, jotka on erilaisia, mutta se perusvoima on se sama, se elämänvoima. Ja tässä on tämä loppukysymys. Millä tavalla sinua kutsutaan muuttamaan sinun perspektiiviäsi? Näin. Millä tavalla Skorpioni muuttaa omaa perspektiiviään? Koska sä tunnet sen kutsun muuttaa sitä. Se varmasti nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Toivottavasti sait tästä jotain ajateltavaa ja sait vahvistusta. Ja sait nimenomaan vahvistusta, parantumista ja semmoista, että asiat yhtenäistyy ja sisältyy ja tulee jotenkin harmonisemmin yhteen. Se on mun tavoite. Kiitos paljon, Skorpioni, ja ensi kertaa.